katsos pikkasen autoliikennettä. Viiden jälkeen. Onks tää viiden? Kattokas ruuhka. Ne Kotkas ne valittaa, että siellä on ruuhka.
hyvä ja siinä, tässä on yli 200 merkkiä ja 4 euroa on niin. Ja tässä sen niin kuin joku on tehnyt helkkarimmuisen homman, että se on.
Tulee kaverikseen siellä sinne portaille, niin me otan sinusta kuva. Tuo on tuolla. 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 Tuo on tuol